Big City Life. Tervanta Life. Them checking in, bro. Menossa postiin. Hakee yhtä pakettia, en tiedä mitä siellä on. Toivottavasti latauskuoret. Ani käy kuumana. Tänään on 31. heinäkuuta. Kello on 10:12. Tänään on aika hyvä sää. Tsiikatkaa. Nice fucking weather, bro. Eilen pelasin Fifaa. Pääsin vihdoin ykkösdivariin. Oh, yeah. Oh shit. Ihmiset katsoo, että mitä vittua toi Kinu tekee. Ei kiinnosta. Ei kiinnosta. Miltä tää laatu? Pitäis laittaa joku päivä joku klippi YouTubeen, niin sieltä näkyy paljon paremmin HD:na. Kuin että mä kuvaan tällä ja laitan läppärillä ja sit kuvaan siitä teille. Yeah, buddy. Duo. Yeah. Pikku tori menossa tuo. Tänään on man bun piilossa. Ei jaksanut laittaa hiuksia. Ei jaksanut laittaa hiuksia tänään. Jep. Kato, kuanginukko. Kuanginukko on nostanut vähän marjoja. Ai laatikolta. Joo. Yep. Shout out to you, mojo. Just saw your father. Tsiikatkaa mun outfit. Paita, kollarit, Conversen kengät ja käsi paketissa. Jep. Mä oon turisti. Te, jotka ette oo nähnyt Duo, ette ollut ikinä täällä. Joo, mä en Vittu, kaikki kävelee päin, vaikka mä oon inva. Niitä pitäisi väistyä, mun pitäisi olla VIP. Kaikki kävelee päin. Shit! Racist. Fucking racist, bro. Fucking Marvin.